Gyproc-väliseinien asennus alkaa seinien paikan mittaamisella ja merkitsemisellä. Mittauksen apuvälineinä käytetään esimerkiksi värilankaa ja lasermittalaitetta. Lasermittalaitteen avulla lattiaan merkitty seinälinja on helppo siirtää kattoon vastaavalle kohdalle. Mittalaitteen antama merkki piirretään kattoon ja värilankaa käyttäen saadaan kattoon merkittyä seinälinjan paikka. Gypsteel-teräsprofiilit ovat keveytensä ja ergonomisuutensa vuoksi markkinoiden helpoiten asennettavat. Niiden työstö on helppoa ja nopeaa. Alakiskoon tulevat sähkö- tai vesiputkien paikat syntyvät helposti puukon ja peltisaksien avulla. Ensimmäinen pystyranka kiinnitetään alustan vaatiman kiinnitystavan mukaisesti. Kevytsoraharkkoon kiinnitys voidaan tehdä suoraan harvakierteisellä ruuvilla. Yläkisko nostetaan pystyrangan päälle ja kiinnitetään yläpohjan harvalaudoitukseen puuhun soveltuvilla ruuveilla, jotka eivät saa ylettyä höyryn sulkumuoviin saakka. Alakisko kiinnitetään betoniin mekaanisilla kiinnikkeillä, ampumalla tai lyöntitulppia käyttämällä. Pystyrangat katkaistaan kätevimmin rankaleikkurilla. Rankojen pituus jätetään katon painumavaran vuoksi 20 mm huonekorkeutta lyhyemmäksi. Katkaistut rangat asennetaan pyöräyttämällä ne paikoilleen ala- ja yläkiskon väliin. Rangat pysyvät paikoillaan ilman mitään kiinnitystä kiskojen laippojen puristuksen ansiosta. Rangat asennetaan kuivien tilojen seinissä 600 mm jaolla ja märkätilojen seinissä 300 mm välein. Pystyrankojen esileikatut läpät avataan seinän sisään tulevia putkituksia varten. Näin sähköputkien vaakavedot on helppo tehdä yleisesti käytettyjen valokytkimien ja pistorasioiden mukaisiin korkeuksiin. Tarvittaessa rangat voidaan kiinnittää ala- ja yläkiskoon Gyproc-kiinnityspihdeillä. Rankojen kiinnittäminen helpottaa levyjen asentamista, mutta ei kuitenkaan ole välttämätöntä. Väliseinän oviaukon yläosa tehdään leikkaamalla ja taivuttamalla kiskon päät 90 asteen kulmaan. Kisko kiinnitetään kiinnityspihdeillä oikeaan korkeuteen rajoittamaan oviaukon yläreunaa. Oviaukon pystyrangan taakse lisätään vähintään 28 mm paksu puusoiro, johon ovenkarmi myöhemmin kiinnitetään. Runkotolpitus jatkuu myös oven yläpuolella samalla jaolla kuin muissakin seinän osissa. Gyproc-levyjen työstö on helppoa. Niitä voidaan leikata tavallisella mattopuukolla, tai mikäli päädystä leikataan pois vain kapea soiro, hyvä apuväline on kaistaleikkuri. Levyjen pituus kannattaa valita huonekorkeuden mukaan, näin vähennetään vaakasaumojen määrää ja säästetään saumaustyön määrässä. Levyjen asennuksessa kannattaa käyttää apuna levyn nostinta,
joka pitää levyn turvallisesti paikallaan ennen kiinnitystä. Levyt kiinnitetään Gyproc teräsrankaruuveilla koneellisesti ruuvin vääntimellä. Nopeinta työ on käytettäessä väänintä, johon ruuvit syötetään suoraan nauhasta. Levytys etenee nopeasti. Levyn reunoissa ruuvausväli on 200 mm ja levyn keskellä 300 mm. Ruuvausetäisyys levyn reunasta on pitkillä, reunaohennetuilla sivuilla 10 mm ja suorissa päätyreunoissa 15 mm. Glassrock märkätilalevyt ovat täysin uudenlaisia kivipohjaisia komposiittilevyjä kosteusteknisesti vaativiin olosuhteisiin. Levyt valmistetaan patentoidulla Glassrock-teknologialla. Levyjä työstetään samalla tavoin kuin kartonkipintaisia kipsilevyjä. Levyjä työstettäessä ja asennettaessa on muistettava käyttää pitkähihaista paitaa ja suojakäsineitä. Glassrock-levyjen pintarakenne muodostuu lasikuitumatosta, joka on upotettu lujitettuun kipsikerrokseen. Glassrock-komposiittikipsilevyissä yhdistyvät perinteisten kipsilevyjen hyvät tekniset ominaisuudet ja helppo käsiteltävyys sekä kiviainespohjaisten levyjen hyvä vastustuskyky kosteuden vaikutuksia vastaan. Märkätilalevyt asennetaan 300 mm rankajaolla olevaan runkoon ja nostetaan märkätilasertifikaatin mukaisesti vähintään 10 mm irti lattiasta. Levynostimella levy saadaan helposti nostettua ja pysymään paikallaan ennen ruuvikiinnitystä. Pesualtaat, sekoittajat ja muut raskaat ripustukset kiinnitetään metallista, vanerista tai puutavarasta tehtyihin tukirakenteisiin. Gyproc teräsrankajärjestelmään kuuluu myös valmiita metallitukia. Tuet asennetaan paikoilleen ennen levytystä. Oviaukkojen kohdat levytetään aina aukon yli kokonaisilla levyillä. Näin menetellen levytyksessä säilyvät reunaohennukset, jotka helpottavat pintakäsittelytöitä ja parantavat lopputuloksen laatua. Levyt kiinnitetään aukkojen kohdalla normaaliin tapaan. Oviaukko lovetaan kiinnityksen jälkeen sahaamalla lyhyet sivut käsisahalla. Levyn taustapuolen lasikuitumatto viilletään runkotolppaa vasten mattopuukolla ja levy taitetaan poikki. Tämän jälkeen levyn etupuolen lasikuitumatto leikataan irti mattopuukolla. Kuivien tilojen seinien oviaukot tehdään samalla tavoin. Reunaohennetut Gyproc-levyt saumataan levittämällä valmistasoitetta reunaohennettuun saumaan niin, että tasoite täyttää ohennuksen muodostaman syvennyksen. Tasoitteen levitykseen käytetään leveää lastaa. Ennen saumausta on rakennuksen lämpötila oltava +10 vähintään 2 viikon ajan. Saumaukseen käytetään aina kartonkisaumanauhaa. Saumanauha painetaan kiinni märkään tasoitteeseen käyttäen kapeaa lastaa. Saumanauhan päälle lisätään vielä kerros tasoitetta ja sauma tasoitetaan levypintojen tasoon. Saumauksessa pyritään mahdollisimman ohuisiin tasoitekerroksiin, näin päästään vähemmällä hiomisella. Sauman kuivuttua tehdään tarvittaessa pintatasoitus edellisten kerrosten kutistumisen korjaamiseksi. Saumat viimeistellään ennen maalausta tai tapetointia hiontapaperilla, jonka karkeusaste on 100–120. Lisätietoja levytyypeistämme ja niiden käyttötarkoituksista sekä yksityiskohtaiset työohjeet levytykseen ja saumaukseen saat osoitteesta www.gyproc.fi. Sivujen kautta pääset myös lataamaan itsellesi kaikki ohjeet sisältävän pienrakentajan käsikirjan.